Vessu vettä pois. Viinaa pois, joo. Nyt täällä ei enää ole yhtään. No joo, mä otan loput. Vedä tuon pois. Älä siirry sen päälle, koska minä sitten liuun. Tää on tyhjä. Tää on tyhjä. Kaada yks kerran. On monta litraa kevyt limsaa juotu näistäkin, että järjestää tulee uusi. Maljalla on se kulutus semmonen pari litraa päivässä. Mitä? Kevyt limsaa. Kenellä? Maljalla. Oho. Et jos joku epäilee, kun mä vien pulloja, että minä juon kauheasti kaljaa, niin se on Maljalla on 2 litraa. Tää millään pystyy semmoseen tahtuun kaljaa juon. Mä en muista, kun mä kaadan, niin täällä on kilpailu, että mikä pullo on nopein. Minkä tyyppi? Se taisi olla niin, että tommonen jähkupullo on. Mennään ihan eri kokoisia. Niin se muoto ei ole saman kokoisen litran. No, no tuolla oli yhdessä pienempi. Niin, mutta litran pullo. Olipa hukkokin täällä. Älä koske maahan, ei maahan. Ei maahan, ei kaatu. Nosta ylemmäs. Se suu ei saa koskea maahan. Ootko sä rapanen? Mitä? Että ootko ukko rapanen? No vähän säkin oot. Eikö siellä ole keittokuppeja? Tuo ihan riittävästi vettä. Onko? On. Onko ne pavut kypsiä? No on. Saanko? Kuka saa syödä? Pitää maistaa. Kuka maistaa? Saanko minä maistaa? Ei kukaan saa maistaa. Ei kukaan saa. Miksi? Siksi. Teikö se? Tässä. Tässä. Nyt mun pitää vielä tehdä toi valmistaa se. Niin mä tulin vielä. Tuossa nyt on valmistettu. Onko sä avannut sen? Joo. Kiitos. Minä vielä laitankin sinne kaikkea. Mitä kaikkea sulla on? Mihin se tarvii? No mä lapsille ostan tavaroita kaikkea. Kaikki munaa. Onko ei. Se piirtää vai askeltelee? Ne tekee niillä töitä. Ne lapsella tekee töitä. Aha. Onks kello 9? Y en estos últimos meses me han llegado invitaciones de acá, de este lado de Europa. Por ejemplo, hace 2 semanas una maestra de la universidad, que ahorita están rescatando la identidad de la universidad,
pensando en los conocimientos de los pueblos originarios, de su pueblo Nair, de todos ellos, me habló y me dijo que una maestra de Francia, que enseña español en Francia, creo que en sus materias, hablan algo así de los pueblos o de las culturas indígenas, no sé qué. Y entonces me escribió, me habló para decirme eso, no me acuerdo bien su nombre, para invitarme ya sea en línea o así, como a platicarle a sus estudiantes de español sobre un poco de la cultura bibliográfica. Entonces, no sé si eso sea siempre acá en Europa o en los últimos años, como que las investigaciones, los estudios o no sé qué, estén volteando a culturas en México o de esta parte del mundo, de México hacia abajo, preguntándose sobre nuestras vidas, sobre nuestro arte, sobre nuestra cultura, no sé, o sea, porque por primera vez a mí me están escribiendo, me están buscando, ¿verdad? En investigación, como el mundo está en crisis y hay el medio ambiente está deteriorizando, también el capitalismo está haciendo que la gente socialmente están menos capacitados y cada uno se trabaja por sí mismo y tiene demasiado. Los que tienen trabajo tienen demasiado y siempre tienen mucha prisa y se agotan. Los que no tienen, entonces no, ni se consideran de mucho valor.